Moi, mä olen Sandra Haakaman, historian tutkija. Mä oon väitellyt miesten välisen halun historiasta Suomessa. Miesten välinen halu, homoseksuaalisuus tai miesrakkaus, kuten sitä ennen kutsuttiin, on paitsi yksityinen kokemus, myös vahvasti yhteiskunnallinen asia. Miesten välisen halun historia on paitsi erilaisten määrittelyjen, myös siihen kohdistuneen kontrollin historiaa. Erilaiset auktoriteetit uskonoppineista lainoppineisiin ja lääketieteilijöistä väestöpoliitikkoihin ovat määritelleet miesten välistä halua ja toisaalta määritellessään sitä milloin sairaaksi, naismaiseksi, syntiseksi tai vaaralliseksi ovat myös osaltaan määrittäneet toivotunlaista mieheyttä tämän vastapariksi. Voidaankin siis sanoa, että mitä tiukemmin jonain aikana on kontrolloitu miesten välistä halua, sitä ahtaampi on ollut myös sopivan mieheyden muotti. Suomen ensimmäinen oma rikoslaki tuomitsi samasukupuolisen haureuden. Siitä saattoi saada jopa 2 vuotta vankeutta. Rikoslaissa samasukupuolisen halun kieltävä pykälä seisoi vuodesta 1894 aina vuoteen 1971 saakka. Noiden liki 80 vuoden aikana tuomioita annettiin eri vuosikymmeninä kuitenkin hyvin eri määriä. Tämä kertoo siitä, että käsitys miesten välisestä halusta oli hyvin erilainen eri aikoina. Samasukupuolinen haureus tuli rikoslakiimme kopiona saksankielisestä rikoslaista, joita oli uudistettu 1800-luvulla. Niissä ihanteena oli ollut absoluuttinen seksuaalimoraali, jossa vain avioliitossa harjoitettu lisääntymiseen tähtäävä seksi nähtiin hyväksyttävänä. Samasukupuolinen haureus ei siis tullut rikoslakiimme, koska samasukupuolinen halu olisi nähty meillä tärkeäksi kontrolloida. Päinvastoin, tuomioita ei alussa juuri annettu. Ensimmäisten 30 rikoslain voimassaolovuoden aikana vain 10 miestä tuomittiin samasukupuolisesta haureudesta. Näissäkin tapauksissa taustalla oli joko muita kyläyhteisön kaunoja tai valtasuhteita. Syy vähäisiin tuomioihin oli se, ettei samasukupuolinen halu muodostanut Suomessa vielä kulttuurisesti määriteltyä tai kiinnostavaa ilmiötä. Siinä missä 1800-luvulla Saksassa homoseksuaalisuus keksittiin sanana ja rakentui identiteettinä ja kulttuurina, Suomessa miesten välinen halu oli toisaalta yleistä, mutta samalla myös määrittämätöntä. Se ei muodostanut identiteettikategoriaa. Kyläyhteisössä oli toisaalta tunnettuja miehimyksiä tai miesrakastajia, mutta satunnainen miesten keskinen seksi ei tehnyt kenestäkään miesrakastajaa. Tieteen kielellä tällaista satunnaista seksiä kutsuttiin pseudohomoseksuaalisuudeksi. Ensimmäinen tieteellinen suomenkielinen kirjoitus miesten välisestä halusta kirjoitettiin vuonna 1921. Siinä se jaettiin samasukupuolisuudeksi ja pseudohomoseksuaalisuudeksi. Kirjoittaja, psykiatri Akseli Nikula kirjoitti, että miehet päätyvät pseudohomoseksuaalisiin suhteisiin, jos elävät pitkiä aikoja ilman naisseuraa, esimerkiksi luostareissa, merillä tai vankiloissa. Nikula ei pitänyt tätä identiteettinä, sillä miehet kyllä kääntyisivät takaisin naisten puoleen, kun näitä olisi jälleen saatavilla. Ajat kuitenkin olivat muuttumassa. 1930-luvulla kirjoitukset miesten välisestä halusta lisääntyivät etenkin lääketieteen parissa. Halua alettiin määritellä sairaudeksi, homoseksuaalisuudeksi. Homoseksuaalisuuteen liitettiin ominaisuuksia sen pysyvyydestä, synnynnäisyydestä ja naismaisuudesta, kuin myös kehollisista erityispiirteistä. Ajat olivat muuttumassa, sillä määrittelyn myötä myös tuomiomäärät lisääntyivät. 30-luvun aikana tuomioita annettiin vuosittain noin 10 miehelle samasukupuolisesta suhteesta, eli siis saman verran vuodessa kuin aiempien 30 vuoden aikana yhteensä. Varsinainen yhteiskunnallinen asia homoseksuaalisuudesta tuli, kun sen leviämistä alettiin pelätä toisen maailmansodan aikaan. Natsi-Saksassa oli nimittäin alettu uskoa psykoanalyyttiseen seksuaalisuuskäsitykseen pohjautuen, että satunnainen seksi miesten kesken voisi johtaa homoseksuaalisuuteen, etenkin seksuaalisesti herkässä nuoruusiässä. Homoseksuaalit alettiin nähdä viettelijöinä, jotka levittäisivät homoseksuaalisuutta ja siten vaarantaisivat koko yhteiskunnan tulevaisuuden. Tällainen homoseksuaalisuuteen liittyvä viettelyn ja leviämisen ajatus rantautui myös Suomeen toisen maailmansodan aikaan. Olimmehan tiiviissä tieteellisessä ja aatteellisessa yhteistyössä Saksan kanssa.
Aiemmin vaarattomana näyttäytynyt pseudohomoseksuaalisuus alkoi tässä valossa näyttää uhkaavalta. Ja samaan aikaan kasvavan huolen kanssa suomalaiset miehet olivat sotimassa rintamalla, siis keskenään, ilman naisseuraa, mitä siitäkin seuraisi koko kansakunnalle. Homoseksuaalisuuden mahdollisesta leviämisestä rakentuikin koko miesten välisen halun määrittelyn ja kontrolloimisen kulmakivi. Se oli voimissaan 1950-luvulla, mutta sen varjot kantautuvat aina vuosituhannen vaihteeseen asti. 50-luvulla puhuttiin homoseksualismista, joka oli vähän sama kuin alkoholismi. Ensin kivaa ja huoletonta ja lopulta vääjäämättömyys, joka esti esimerkiksi normaalin perhe-elämän. Kontrolli lisääntyi ja tuomioita annettiin etenkin kaupungeissa ja etenkin julkisessa tilassa tapahtuneista suhteista. Samalla puistohomous kuitenkin yleistyi ja tarjosi suojaisia ja anonyymejä tiloja kohtaamisille. Vuosina 1951 ja 1952 annettiin lähes puolet kaikista samasukupuolisen haureuden tuomioista, ja pääosin Helsingissä. Yksi merkittävä syy oli vuoden 1952 kesäolympialaiset, joiden takia Helsingin poliisi halusi siivota katukuvaa epäsosiaalisista aineksista, joita heidän mukaansa olivat homojen lisäksi muun muassa viinakauppiaat, huumeiden käyttäjät ja prostituoidut. Yhtä kaikki, 1950-luvulla asenteet homoseksuaalisuutta kohtaan kovenivat negatiivisten määrittelyjen myötä. Ihmisiä kiristettiin, pahoinpideltiin ja ilmiannettiin. Satunnainen miesten välinen seksi oli muuttunut vaaralliseksi ja epäilyttäväksi. Aiempina vuosikymmeninä melko vapaasti eläneet miesrakastajat joutuivat niin sanotusti kaappiin. Seksuaalivallankumous 1960-luvun puolivälistä eteenpäin muutti keskustelua seksuaalisuudesta koko läntisessä maailmassa. Ihmisoikeuskeskustelu alkoi voimistua yliopistopiireissä ja kansalaisjärjestöissä. Homot pääsivät ensimmäistä kertaa itse kertomaan julkisesti, mitä he ajattelevat ja miten kontrollin kokevat. Samalla he pääsivät myös ensimmäistä kertaa määrittämään itseään. Tässä määrittelyssä homoseksuaalisuus rajattiin aikuisten väliseksi rakkaudeksi, joidenkin ihmisten synnynnäiseksi ominaisuudeksi ja yhdenvertainen kohtelu ihmisoikeusasiaksi. Samasukupuolisen haureuden dekriminalisointi tapahtui julkisen keskustelun saattelemana vuonna 1971. Rikoslakiin jätettiin kuitenkin kehotuskieltopykälä, joka kielsi julkisen kehottamisen samasukupuolisen haureuteen sekä homoseksuaalisten suhteiden korkeammat suojaikärajat. Nämä molemmat olivat kaikuja homoseksuaalisuuden leviämispelosta. Kehotuskielto kumottiin vasta vuonna 1999. Aktivistien työn tuloksena homoseksuaalisuus poistettiin tautiluokituksesta Suomessa vuonna 1981, mutta vapautuva ilmapiiri sai jo pian Suomessakin ylleen synkän varjon pitkäksi aikaa, kun ensimmäinen suomalainen AIDS-tapaus löydettiin kesällä 1983. Tartuntoja oli alkuun lähinnä homomiehillä, mikä johti voimakkaaseen leimaamiseen ja kärjisti syrjintää. Yhtä kaikki, vuodesta 1971 on askel askeleelta, pykälä pykälältä kuljettu kohti yhdenvertaisempaa yhteiskuntaa. Yhteiskuntaa, jossa jokainen saa itse määritellä itsensä ja jossa jokaisella on oikeus olla osallinen ja olemassa juuri sellaisena kuin on. Tämä on ollut pitkän ihmisoikeus- ja kansalaisaktivismin tulosta. Ei siis vääjäämätöntä tai välttämättä lopullista. Sen takia jokaisen velvollisuus onkin pitää huolta, että nämä oikeudet ovat totta jatkossakin.